Tervetuloa Suomen Pankin talouskirja nyt tilaisuuteen, jossa keskustelemme Minna Sarantola-Weissin kirjasta Me halusimme kaiken 1980-luvun historiaa. Kanssani ovat keskustelemassa kirjailijan lisäksi Tiina Helenius ja Unto Hämäläinen. Minna Sarantola-Weiss on suomalaisen arjen historiaan erikoistunut historioitsija ja hän työskentelee tällä hetkellä Helsingin kaupunginmuseossa VS-museonjohtajana. Tiina Helenius toimii työeläkeyhtiö Elon pääekonomistina ja hän on tunnettu ja kysytty talouden tuntija ja keskustelija. Unto Hämäläinen on Suomen politiikkaan erikoistunut toimittaja konkari, voisin sanoa legenda. Unto on tehnyt pitkän uran erityisesti Helsingin Sanomissa. Minun nimeni on Marja Nykänen ja olen Suomen Pankin johtokunnan varapuheenjohtaja. Joten tervetuloa kaikki vielä kerran, läsnä olevat kuuntelijat ja myös sitten etäyhteyden päässä tätä tilaisuutta seuraavat. Olemme varanneet tämän tilaisuuden loppupuolelle hetken myös yleisökysymyksille, ja joita läsnäolijat voivat esittää, mutta myös sitten verkkoyhteyden kautta on mahdollisuus esittää kysymyksiä keskustelijoille. Mutta siirrytään illan teemaan ja lämmittelykysymyksiin. Ja ensimmäisenä kysyisin sinulta, Minna, että kertoisitko tähän ihan alkuun, että mikä sai sinut tarttumaan tähän 1980-luvun historiaan? Miksi lähdit kirjoittamaan tätä kirjaa ja miten oikein keksit tämän nimen, erinomaisen nimen, Me halusimme kaiken? Siinä tulikin monta kysymystä nyt yhdellä kerralla, mutta varmaan osittain syynä on sellainen henkilökohtainen nostalgia, että 80-luku on se oman aikuiselämän alun vuosikymmen, jolloin kaikki niin kuin mahdollisuudet aukeaa ja sattumalta osuu niin, että se henkilökohtainen ja sitten yhteiskunnallinen kehitys niin kuin osuu yksiin. No, kirjan nimestä, kirjathan ei välttämättä kuitenkaan ole niin kuin vain sen kirjoittajan henkilökohtainen tuotos, vaan kirjaa ryhmätyötä, niin kuin tässäkin graafikon kanssa ja kustantajan kanssa kehittelimme tätä niin kuin yhdessä. Jotenkin siitä lähtökohdasta, että siinä pitää olla juuri tämä niin kuin mahdollisuudet ja se valtava energia, mikä siinä vuosikymmenessä on. Kiitos. No, Tiina, mennään sitten ajassa vähän taaksepäin ja jos muistellaan 1980-lukua, eli mitä sä haluaisit siltä vuosikymmeneltä mukaan ja mitä sä haluaisit, että ehdottomasti jäisi sille 1980-luvulle? No, kyllä mä haluaisin sen optimismin, mikä meillä oli, että meillä oli se fiilis, että me haluamme paljon, jos ei ihan kaikkea, mutta paljon. Ja me oltiin niin kuin, meillä oli semmoinen drive päällä silloin ja oli semmoista niin kuin tulevaisuuden luottamusta ja uskoa. Uskoa semmoiseen niin kuin menestymisen mahdollisuuksiin, jos on valmis tekemään sen edestä työtä. Niin sen ajatuksen mä haluaisin kyllä tuoda. Mitä mä en ehkä sitten haluaisi sieltä, niin oli sitten se, että kyllähän se vähän meni semmoiseen hybrikseen sitten, että just nämä tietynlaiset niin kuin velkaantumisen kuviot, mitkä sitten päättyi ikävästi siinä, kun vuosikymmen vaihtui, niin niitä en haluaisi mukaan. No, Unto, sinä olit 1980-luvulla jo tukevasti työelämässä ja toimittajahommissa, ja siihen aikaan tieto- ja viestintäteknologia kehittyi vauhdilla ja tuli kännykät, tuli mikrotietokoneet, tuli faksit ja muut laitteet. Miten näiden uusien laitteiden tulo näkyi sun toimittajatyössä ja miten kuvailisit itseäsi? Olitko uuden teknologian hyödyntäjä vai muutosvastarinnan kiiski? Mä haluaisin muistaa olleeni uuden teknologian hyödyntäjä, mutta se ei ole totta. Aloitin siis kirjoituskoneen. Ihan mekaanisen kirjoituskoneen varassa. Ja muistan sen, että vuonna 1984-1985 oikeastaan kaikki suuret sanomalehdet siirtyivät ihan puolen vuoden sisällä tietokonepäätetyöskentelyyn. Ja kyllä se oli kova prosessi. Mä työskentelin silloin Aamulehden Helsingin toimituksessa täällä tuossa Auroran kadulla ja
pääpaikka oli siis Tampereella. Ja olisi kyllä ihan tuskaa, koska sitten kun koneet jumiutui, niin ei ollut ketään, jolta kysyä muuta kuin puhelimen välityksellä. Ja sitten puhelinneuvonta oli kuitenkin aina, varsinkin toisessa päässäkään, ihan varmaksi tiedetty, että mistä on kysymys, niin se oli sellaista haparointia. Sitten kun siirryin Helsingin Sanomiin, niin sinne oli hankittu sellaiset hyvin yksinkertaiset, toimittajille siis hyvin sopivat kojotit, jotka oli Los Angeles Times-lehdessä testattu ja hyväksi havaittu. Ja niillä me pärjäsimme kyllä tosi pitkään. Ne jäivät monta teknologista vaihetta jälkeen, mutta niissä oli se ominaisuus, että ne eivät juuri koskaan tökkineet. Ja silloin, kun suurta sanomalehteä tehdään, niin se on sitten kuitenkin se asia, jolla huolehditaan siitä, että lehti ilmestyy. Mennään sitten ensimmäiseen pääteemaan oikeastaan ja puhutaan vähän näistä 80-luvun muutosvoimista. Kuvaat, Minna, kirjassasi hyvin elävästi sitä, miten 80-luku oli suurten muutosten aikaa politiikassa, taloudessa, kulttuurissa, kulutustottumuksissa ja vapaa-ajan vietossa ja niin edelleen. Tuntuiko silloin sun mielestä tämä 80-luku tämmöiseltä muutoksen ajalta, vai onko sitä ollut helpompi arvioida nyt jälkikäteen sitä, että miten erityislaatuinen tämä 80-luku oli? No, onkaan ihan selvää, että silloin kun itse on niin kuin mukana siinä ajassa, niin sitä pystyy havainnoimaan vain siltä niin kuin omalta kohdaltaan. Mä aloin opiskella historiaa ja mä olin siitä todella kiinnostunut. Mun niin kuin oma elämä pyöri siellä yliopiston ja uuden ylioppilastalon välimaastossa tosi paljon. Jotain pieniä ekskursioita KY:lle ja muihin tämmöisiin paikkoihin, mutta et kyllähän se niinku perspektiivi siihen, että mikä kaikki muuttuu ja miten niinku iso yhteiskunta on ja näin, niin sehän rakentuu sitten kyllä aikuisemmalla iällä. Joo. 80-luku oli myös muutosten ilmentymistä sitä kautta, että naisten asema vahvistui politiikassa ja työelämässä ja myös julkisuudessa, vaikka silloin 80-luvun alkupuolella varsinkin herrat oli herroja niin politiikassa kuin yrityselämässäkin ja naisia tytöteltiin ja jäivät helposti saunakerhojen sun muiden poikaporukoiden ulkopuolelle. Olisitko sinä, Unto, uskonut, että 80-luvulla, että 40 vuoden päästä, niin meillä on hallitus, jossa hallituspuolueiden puheenjohtajat on naisia ja meillä on pääministeri, joka on kansainvälinen tyyli-ikoni? En usko, että olen miettinyt tuollaisia asioita siihen aikaan laisinkaan, koska se tuntui melko mahdottomalta ajatukselta, koska politiikka oli vielä 80-luvun alkupuolella hyvinkin miehistä puuhaa. Se näkyi muun muassa siinä, että kun ministerisalkkuja jaettiin, niin se oli se tapa, joka oli periytynyt jo 70-luvulta, että sosiaali- ja terveysministeriöön laitettiin kaksi naista ja vielä mielellään sellaisia naisia, jotka ei tullut kovin hyvin keskenään toimeen. Ja tavallaan sillä tavalla se, ja sitten 3-4 naista oli sanotaan 18 ministeristä, se normi. Ja myöskin puolueiden johtopaikat, niin puolueiden puheenjohtajaksi, siis isojen puolueiden puheenjohtajaksi, ei naisia muistaakseni edes silloin 80-luvulla kertaakaan ollut ehdolla. Mutta varapuheenjohtajia, jotka tavallisesti oli isolla puolueella 3, niin yksi paikka oli niin sanottu naisten paikka. Ja siihen valittiin joku naispoliitikko. Että kyllä se varsinainen iso muutos, niin kyllä se tuli sitten vasta seuraava vuosikymmenen alkupuolella. Mutta merkkejä siitä oli nähtävissä sitten ihan 80-luvun loppupuolella, kun puoluesihteerin paikalle tuli Ulpu Iivari SDP-puoluesihteeriksi ja sitä kautta muutamia muita. Kun mä itse muistelen, niin 70-luvullahan oli vahvoja naisia. Mulla tulee mieleen Pirkko Työläjärvi ja Marjatta Väänänen, mutta he oli, just katsoin, että he oli 70-luvun puolella, mutta sitten alkoi 80-luvulla tuli, mun mielestäni politiikassa aloitti Heidi Hautala ja Sirpa Pietikäinen ja
Anneli Jäätteenmäki, että kyllähän naisia alkoi sitten tulla, mutta oliko ne enemmänkin niin kuin anekdootteja kuin tämmöisiä? No, sanotaan, että ehkä 80-luvun kuitenkin kovin naispoliitikko, jos nyt näin voi sanoa, oli Eeva Kuuskoski, joka tuli vuonna 1983 sosiaali- ja terveysministeriksi ja oli 4 vuotta. Ja hän tavallaan loi tämmöisen itsenäisen vahvan naispoliitikkoaseman, joka sitten näkyy myös keskustan sisällä sillä tavalla, että hän oli ensimmäinen, joka sitten, kun 80-luvulla keskustassa oli Väyrysen vuosikymmen, niin Kuuskoski oli sitten henkilö, joka kyseenalaisti ja haastoi Väyrystä. 80-luvulla voimistui myös kansainvälistyminen sitä kautta, että Suomi avautui maailmalle ja lähdettiin ulkomaille, tehtiin ulkomaanmatkoja, nuoret interreilas, oli jo aloitettu se aikaisemmin, mutta kuitenkin lähdettiin vaihto-oppilaiksi ja suomalaiset yritykset kansainvälistyi ja tätä ulkomaiden vaikutusta haettiin sitten muodissa ja musiikissa ja taiteessa ja monissa muissa asioissa, mutta samaan aikaan sitten tuli myös niitä uhkia ulkomaailmasta, että ajatellaan vaikka Tšernobylin ydinvoimalaonnettomuutta ja niin edelleen. Mutta miten Tiina, sulla kun sä aloitit semmoisena teininä sen 80-luvun ja sitten vartuit siitä vähän yli 20-vuotiaaksi vuosikymmenen aikana, niin mitä kansainvälistymiseen liittyviä muistoja tämä 80-luku sulle tuo mieleen ja miten se näkyy sun omassa elämässä tämä kansainvälistyminen Orimattilassa? No Orimattilassa se ei näkynyt vielä niin ehkä voimakkaasti, mutta mä menin tuonne Vaasaan kauppakorkeakouluun. Se oli siihen aikaan vielä Vaasan kauppakorkeakoulu. Ja siellä se kyllä näkyi, että alkoi olla tämmöistä kansainvälistä yhteistyötä. Oli tämmöinen kauppatieteilijöiden järjestö, ISEC esimerkiksi, joka oli hyvin aktiivinen ja oli paljon toimintaa ja oli tällaisia opiskelijavaihtovierailujuttuja. Mäkin muistan, me oltiin, taisi olla viimeisiä vuosia, kun oli vielä Tšekkoslovakia olemassa, niin käytiin siellä sitten tutustumassa Prahan kauppakorkeakouluun ja näin poispäin. Et se kansainvälistyminen niin kuin yliopistomaailmassa niin varmaan alkoi voimistua just siellä 80-luvun niin kuin, loppupuolella. Et, niin kuin tässä kirjassakin kuvataan mun mielestä hienosti ja kivasti sitä, että se alku, vuosikymmenen alkuun, niin ehkä ne suhteet, tämmöiset kansainväliset suhteet oli voimakkaammin tuonne itään, mutta kyllä mä huomasin sitten siinä omassa elämässä, että yliopistolla alkoi olla paljon niin kuin läntisiä sitten vaihdossa olevia opiskelijoita ja näin poispäin. Se tuli semmoiseksi, ilmapiiri kansainvälisty. Miten Minna, sulla historian opiskelijana, niin oliko sulla samanlainen kokemus kuin Tiinalla tuosta opiskelijaelämän kansainvälistymisestä? Joo, kyllä, ja ehkä ja sillä tavalla, että ne, siis mä olen ollut vielä vuonna 1989 Helsingin yliopiston ylioppilaskunnan ja sitten Moskovan yliopiston Komsomol-osaston tämmöisessä vaihdossa, mutta että ne suhteet sinne itäänpäin, niin oli tämmöisiä niin kuin aika formaaleja, että sitten niin kuin oikeasti niin, oli paljon yhteistyötä niin kuin Pohjoismaiden suuntaan, ihan opiskelijavaihtoa ja pohjoismaisia historiakokouksia. Ja sitten niin kuin, ammatillisesti ne asiat, jotka vaikutti, niin nehän tuli niin kuin Saksasta ja Ranskasta siihen aikaan juuri vielä ranskalainen sosiologia ja historia, ja sitten vähitellen enemmän niin koko ajan Englannista. Miten Unto, toimittajan kansainvälistyminen tapahtui? No kyllä toimittajan kansainvälistyminen oli vielä suht koht semmoista vaatimatonta. Että meillä Hesarissakin oli kirjeenvaihtajaverkko kyllä aika laaja, mutta sitten me muut, jotka ei kuuluttu siihen piiriin, josta kirjeenvaihtajat oli, niin kyllä joka matka oli erikseen harkittavia eikä mitään spontaaneja juttuja kovin paljon pystynyt tekemään, mutta kyllä se sitten tosiaan vuosikymmenen loppua myöten muuttui. Mä lisäsin tuohon, mitä Minna sanoi tästä opiskelijahommasta. Mä törmäsin sellaiseen ilmiöön 80-luvun, sanotaan vuosina 83-84, että Helsingin yliopiston ylioppilaskunta ja opiskelijoiden liikuntaliitto ja erilaiset muut yhteisöt niin joutui suuriin vaikeuksiin
kun oli tämmöistä perinteistä yhteistyöstä työtä Suomenlahden yli Viroon päin. Ja Neuvostoliiton, tai siis Moskovassa sitten tähän kiinnitettiin huomiota ja esitettiin, että tämä yhteistyötä olisi sopiva vähentää ja suunnata voimia enemmän yhteistyön tuonne Almaatan suuntaan. Ja sitten täällä sitten, mitä se maksaa, kun se on kuitenkin siellä toisella puolella maapalloa melkein, niin se ei tuntunut olevan ongelma Moskovalle, että mitä se maksaa, että kyllä he olivat valmiit sen maksamaan, sen yhteistyön matkakustannukset ja muut kustannukset, mutta kyllä se oli herkkä asia. Se oli Neuvostoliitolle todella herkkä asia, tämä Suomi-Viro-yhteistyön lisääntyminen, ja sitä pyrittiin sellainen kuin vaivihkaa pitämään aisoissa, mutta eihän sille mitään mahtanut, koska se yhteistyö lähti sitten luonnostaan liikkeelle. Joo. Jos jatketaan tästä kansainvälistymisestä vielä se, että niin kuin Tiina tuossa totesi, että käännyttiin sitten kuitenkin vuosikymmenen loppupuolella länteen, ja et varovaiset askeleet kohti länttä tuli jo 70-luvulla, ne vahvistui 80-luvulla, 90-luvulla Suomi liittyi Euroopan unioniin ja euro saatiin käteisvaluutaksi sitten 2000-luvun alussa, ja nyt oikeastaan tämä NATO-jäsenyys on tässä varmaan nyt se, ei viimeinen, mutta viimeisin linkki tässä ketjussa. Niin miten te näette tuon 80-luvun, että oliko se semmoinen käännekohta tässä kehityksessä? Neuvostoliittohan alkoi sitten heikentyä siinä vuosikymmenen loppupuolella ja hajosi sitten 90-luvun alussa, mutta onko siinä havaittavissa, ja Berliinin muuri murtui 89, mutta oliko siinä jotain semmoista käännepistettä tai käännekohtaa, jonka jälkikäteen voi tunnistaa? Onko sulla uski siitä muistikuvaa ja kokemusta? Kyllä tuo 86 vuoden kevät, eli Tšernobyl, ydinvoimala onnettomuus, niin kyllä se kuitenkin täytyy asettaa ihan tavallaan omaan kastiinsa. Se löi Neuvostoliiton selkärangan poikki, koska se oli ensimmäinen suuri tämmöinen onnettomuus ja vielä niin kuin toheiloinnin ja ihmisten aiheuttama, siis ei luonnon aiheuttama onnettomuus, joka Neuvostoliitosta tuli ulos ensinnäkin länteen ja myös Neuvostoliiton sisälle. Sehän ei tullut mitenkään ihan nopeasti, mutta sanotaan, että noin kuukausi toukokuun lopulla 1986 jokainen Neuvostoliiton asukas asui vaikka missä, tiesi, että maassa oli ydinvoimala räjähtänyt ja että se oli räjähtänyt sen takia, että niitä määräyksiä, joita oli annettu turvallisuudesta, ei ollut noudatettu, vaan oli hutiloitu. Ja että se oli vakava onnettomuus. Mitään Neuvostoliiton historiassa ei koskaan aikaisemmin tapahtunut sellaista, että koko kansa olisi saanut tietää tällaisesta. Ja sitten sama juttu oli tietysti länteenpäin, että kyllä se Neuvostoliiton uskottavuuden kannalta suurvaltana ja tämmöisenä mahtimaana, niin se niin kuin mureni silmissä, se uskottavuus. Jos niin kuin vertailukohtaa niin etsii, niin kyllä tämä Ukraina hyökkäyssodan aloittaminen on ollut Venäjälle yhtä. Niin se on hyvin pitkälle samoja piirteitä, vaikka ne on hyvin erilaiset tapahtumat itsessään niissä seurauksissa. Hyvä pointti. Minna, miten itse näet peruutuspeilin katsoen? No siis varmaan on juuri näin, niin kuin Unto sanoo. Mun tekee mieli kelata vähän taaksepäin tätä kansainvälistymistä vielä. Kun me puhutaan, niin me puhutaan, se Neuvostoliiton vaikutus on niin valtavan iso politiikan tasolla. Mutta sitten jos me ajatellaan sitä, että mitä ihmiset niin sanotusti oikeasti teki, niin toki meillä oli niin kuin koko ajan turismia ja hirveän vahvat kulttuuriset sidokset monella tavalla Neuvostoliiton suuntaan, mutta että jos ajatellaan vaikka ihmisiä, jotka asuivat Ruotsin rajalla pohjoisessa, niin tämmöiset asiat kuin voiturismi, tai se, että Vaasasta mentiin laivalla yli Uumajaan shoppailemaan, tai että Turusta oli halvempaa matkustaa Tukholmaan kuin Helsinkiin, niin kyllähän ne niin kuin siellä arjen tasolla vaikutti, että millä tavalla Suomi niin kuin lännetty siellä pikkuhiljaa 70-luvun lopulta eteenpäin, niin on niin kuin mun mielestä tosi kiinnostava ilmiö myös. Kyllä. Tiina? Mä voisin tästä tämmöisen oman anekdootin kertoa, että
tuolla maaseudulla, missä mä kävin niin kuin peruskoulun ja lukionkin, niin kyllä 70-luku jatkui 80-luvun alussa vielä, että kyllä se harmaa jatkui siellä meillä pidempään. Ja sitten mä kun menin sinne Vaasaan, sinne lähelle Ruotsin rajaa sitten yliopistoon, niin se oli jännä se Ruotsin tuulahdus, mikä tuli sieltä. Et yhtäkkiä se tulikin väritelevisio päälle vähän niin kuin elämään. se Ruotsin vaikutus tuntui, että mä yhdyn tähän kyllä täysin. Joo. No, mennään sitten toiseen teemaan, koska 80-luvusta ei voi olla puhumatta, jos ei mainitse sanaa kulutusjuhla. Ja se on erittäin perusteltua ottaa esille täällä Suomen Pankin rahamuseossa, koska henkilö, joka ensimmäisenä tästä varoitteli ja tämän termin lanseerasi, oli Suomen Pankin silloinen pääjohtaja Rolf Kullberg vuonna 1988. Mutta Minnalle kysymys oikeastaan siitä liittyen tähän sun kirjaan ja niihin ajatuksiin, että tulkitsetko mä oikein, kun mä luen sitä kirjaa, että sun mielestä tästä kulutusjuhlasta puhuminen on turhaa ihmisten syyllistämistä ja moralismia, että kulutettiinko silloin 80-luvulla jollain tavalla vastuuttomammin tai holtittomammin kuin muilla sen jälkeisillä tai sitä edeltävillä vuosikymmenillä? No, se riippuu varmaan tosi paljon siitä niin kuin näkökulmasta. Et Tiina osaa kertoa enemmän siitä niin kuin makrotalouden näkökulmasta, että niitä niin sanotusti oikeasti tapahtui. Kuluttamiseen tuli varmaan semmoinen niin kuin juhlan elementti. Niin sanottu tavallinen kuluttaja ei itse asiassa käyttänyt tosi paljon enempää rahaa kuin aikaisemmin, mutta hän käytti sitä vähän toisella tavalla. Se ei enää mennyt siihen niin kuin pakolliseen arjen pyörittämiseen, ruokaan ja asumiseen, vaan pystyttiin parantamaan elintasoa. Elämään tuli sellaista niin kuin kepeyttä ihan oikeasti. Voitiin mennä Kylpylään ja Ruotsin risteilylle. Tuolla kirjassa on sellainen kuva, missä Viking Line mainostaa eläkeläisristeilyjä. Niin on niin kuin, se tapa, millä niin kuin vanhakin ihminen yhtäkkiä, heidät esitetään siinä, niin kuin, tai mun silmissäni he näyttää niin kuin oikeasti hyvin vanhoilta. Mutta heillä on kuitenkin serpenttiinejä ja karnevaalihatut ja he on risteilemässä. Niin sellainen niin kuin iloinen keveys, mikä aikaisemmin ei ollut liittynyt kuluttamiseen. Et siinä mielessä kyllä oli juhlaa. Ja Stockmannin hullut päivät hän oli niin kuin oikeasti sellainen karnevalistinen tapahtuma, johon niin kuin kaikki saattoi mennä, vaikka halveksivat ehkä alennusmyyntejä. Että semmoinen niin kuin iloisuus siihen kuluttamiseen kyllä tuli. Ja tähän oikeastaan kysymykseen, ennen kuin mä annan Tiinalle puheenvuoron, niin se, että jos ajattelee näitä eläkeläisiä, jotka oli silloin 80-luvulla siellä risteilyllä serpenttiinit kaulassa, niin hehän oli kuitenkin sit sellaisia jotka, ihmisiä, jotka oli sota-ajan varmaan eläneet tai ainakin kyllä, eläneet sota-aikana eli ja sitten sota-ajan jälkeisen ajan, niin siinä mielessä se aika silloin, miten kulutettiin, niin varmasti se naksaus, mikä päässä pitää tapahtua, että niin on varmasti ollut aikamoinen. Niin siis ei tarvitsekaan enää koko aikaa säästää. Ja sitten tulee myös sellainen uudenlainen puhetapa, että voi niin kuin ihan iloisesti puhua siitä, että nyt matkustetaan ja ostetaan uutta sohvaa ja tällaisia asioita, mitkä oli siis todella uusia. Että vuonna 85 60-vuotias oli syntynyt vuonna 25. Aivan, joo. Kyllä. No miten Tiina? No, mäkin itse asiassa olen samaa mieltä, että ehkä tämä kulutusjuhla on sillä tavalla harhaanjohtava, että jos katsoo kulutuksen osuutta suhteessa koko talouteen, suhteessa BKT:hen, niin ei siinä tapahtunut mitään niin kuin radikaalia nousua. Et kulutus kasvoi niin kuin aika linjassa kansantuotteen kanssa. Kulutuksen sisällä tapahtui juuri niin kuin Minna kertoi, että tällaisten niin kuin, esimerkiksi ruoan osuus kulutuskorusta, se väheni. Ja palveluiden osuus nousi, mikä mun mielestä käy käsi kädessä sen kanssa, että meillä talous kasvoi vahvasti, bruttokansantuote per capita kasvoi vahvasti, me vaurastuttiin. Ja kasvun ajurina mä väittäisin, että oli ehkä enemmän investoinnit kuin yksityinen kulutus. Oikeastaan voisi tuosta jatkaa, koska kuluttamisesta nykyään puhutaan ihan eri sävyssä kuin että jos 80-luvulla puhuttiin syyllistäen kulutusjuhlasta, niin nyt puhutaan kuluttamisesta, ekologisesta, eettisestä, kestävästä, vastuullisesta kuluttamisesta. Ja,
Ja tietysti myös liikakulutuksesta, että paljon puhutaan myös siitä, että miten nämä luonnonvarat ja luonto ja meidän ympäristö ei kestä sitä, miten me tätä elämää me eletään ja miten me kulutetaan. Mutta sitten kuitenkin kansantaloudessa tämä kotitalouksien kuluttaminen esimerkiksi ja kulutuskysyntä tunnistetaan yhdeksi kestäväksi tai yhdeksi tämmöiseksi niin kokonaiskysynnän ja talouskasvun kivijalaksi. Eli oikeastaan niin Tiinalle ekana, että tunnistatko sinä niin talousanalyytikkona ja taloutta seuraavana tämän muutoksen 80-luvun ja tämän päivän välissä, että miten kuluttamisesta puhutaan nyt versus miten siitä puhuttiin silloin, kun sä opiskelit Vaasassa? No joo, mun mielestä niin kun tämmöisistä kulutusjuhlista ei ole kyllä juurikaan puhuttu niin kun sen 90-luvun laman jälkeen. Että kyllä se oli se 80-luvun niin kun ilmiö mun mielestä. Ja se on vähän jännä juttu, että, mä en näe, miten se kulutus siinä olisi ollut niin, niin hirveä niin talouden ajuri. Mutta ehkä se tulee sitä kautta, että kun pääomamarkkinat vapautui, niin lainanottomahdollisuudet parantui ihan hurjasti sen myötä sitten Suomessakin. Ja ihmiset rupesivat ostamaan asuntoja. Ja asuntomarkkina oli erittäin kuuma 80-luvulla ja asuinrakentaminen. Sen niin kuin BKT-osuus nousi erittäin voimakkaasti, että sitä kautta velka-asteet nousi, mikä on niin kuin aika looginen asia, että kun lainansaanti helpottui ja rahaa oli tarjolla aivan eri hintaan kuin aikaisemmin, niin se on niin kuin luonnollista, että kotitaloudet käytti sitä, elintaso parani, elämänlaatu parani, kun pystyttiin asumaan väljemmin ja näin edelleen. Et sitten tuli se 90-luvun niin kun tämmönen hurja sitten tämä romahdus ja lama, ja se vei niin kun, se toi semmoisen melkein niin kun semmoisen uusmoralismin aallon, että kuluttamisesta hyvä, että uskalti puhua kukaan, ja tämmöiset kaikki kulutusjuhlapuheet kyllä sitten mun mielestä päättyi aika lailla siihen, eikä oikein sen jälkeenkään kuluttaminen on ollut vähän semmoinen ei niin kosher sen jälkeen, 80-luvun jälkeen. Miten sä Unto koet kulutusjuhlan silloin? Muistatko, kun tämä termi tuli tapetille? Oikein hyvin muistan. 80-luku ja kuluttaminen, se jakautuu vähän samalla tavalla kuin politiikassakin. Eli se alkuvuosi 10 siihen 85 suunnilleen, niin silloin todella elettiin, ja se tulee tosi hyvin tässä kirjassa esille, niin elettiin aika lailla samalla kuin 70-luvulla oli eletty. Mutta sen jälkeen, kun se oli niin kuin tällainen, että peukaloa pidetään tässä näin, ja sitten kun peukaloa nostetaan pois, niin siinä oli kertynyt ihan valtava paine. Ja kun oli mahdollisuus saada rahaa, kun oli mahdollisuus käyttää pankkikorttia, luottokorttia, joka aikaisemmin oli ollut vaan todella herrojen juttu, niin niitä jaettiin sitten kaikille, jotka vaan otti vastaan pankeista. Ja kaikkea muuta tällaista hyvin käytännöllistä juttua. Ja kaikki ne tapahtui hyvin nopeasti samaan yhtä aikaa. Ihan huipulta tavallisiin ihmisiin asti. Niin kyllä siinä nyt vähän sillä lailla taisi käydä, että innostuttiin. Ja sitten kun siihen tuli näitä, siis niin kuin Stokkan hullujen päivien ja tämmöisiä niin kuin hauskoja piirteitä, että aikaisemmin kaupassa käynti on ollut suunnilleen samanlaista kuin kirkossa käynti tai pankissa käynti, että hyvin vakava juttu, ja kauppalistan kanssa oli menty sinne ja ostettu just ne, mitä oli pitkään harkittu. Yhtäkkiä kaupat oli auki jopa illalla 8 asti tai jotain tällaista. Ja se saattoi sitten ostaa ihan mitä vaan, vähän harkitsemattakin. Joo. Niin kyllä se muutti sitä ilmapiiriä, kuluttamiseen suhtautumista. Ja tämä, mitä tässä jo mainittiin, tämä 80-luvun loppupuolen rahoitusmarkkinoiden vapautuminen ja vapauttaminen, niin kyllähän pankit, sä kirjoitat Minna kirjassasi, että pankit, oliko ne 10 suurimman mainostajan joukossa silloin 80-luvun loppuvuosina, eli kyllä siellä sitten myös aktiivisesti kerrottiin niistä tuotteista, joita pankeilla on tarjottavina, ja varmasti miljardi Mika Tiivola ja tosiaan Jaska Lassila tuli kaikille koko kansalle
tutuksi ja oli tiettyjä mainoksia ja sloganeita, jotka me varmasti vieläkin muistetaan. Mutta tähän liittyy oikeastaan nyt ekana Tiinalle ja Untolle se kysymys, että kun ilmeisesti me ollaan siitä samaa mieltä, että ne 90-luvun pankki- ja talouskriisin siemenet kylvettiin silloin 80-luvulla. Ja se, että syyllisiä kun jälkikäteen etsitään tai näitä syitä, niin niitähän on monia. Et jos ajattelee sitä, että oliko se ne kotitaloudet, jotka sitten otti sitä velkaa ja aiheutti sitä ylikuumenemista ja johti siihen kriisiin, vai oliko se syyt siinä epäonnistuneessa talouspolitiikassa, vahvan markan politiikassa, pankkien riskiotossa, riittämättömässä sääntelyssä tai riittämättömässä pankkien valvonnassa, vai ulkoisissa sokeissa, esimerkiksi Venäjän kaupan, Neuvostoliiton kaupan romahtaminen. Et jos tätä vähän aikaa analysoidaan, mutta annan Minnalle ekana, että miten tämä, oliko tämä kotitalouksien ja kuluttajien vika? No eiköhän me olla tässä oltu jo sitä mieltä, että se ei ollut. Et ihan yksinkertaisesti, että heidän osuutensa bruttokansantuotteesta ei nyt sitten kuitenkaan ollut ratkaiseva. Et sehän mitä tapahtui oli, että he velkaantuivat, koska heille aktiivisesti myytiin rahaa. Siis todella tämä, minkä mainitsit, että se rahan tuleminen osaksi sellaista julkista puhetta ihan uudella tavalla, että naisten lehdissä kerrotaan, että nyt voit sijoittaa ja kaikkihan me sijoitamme ja rahan pitää pysyä liikkeessä ja tämän tyyppiset asiat. Mutta että eihän he pystyneet yksinään tietenkään taloutta romauttamaan. Mites toimittajan näkökulmasta? Miten analysoit näitä syitä ja seurauksia? No, kyllä tämä lainautto. Se oli sellainen juttu, että kun muistan siis omaa työyhteisöä Hesarin toimitusta, vielä silloin just 80-luvun puolessa välissä, asunnon ostaminen, kun kaikki me asuimme täällä Helsingin seudulla suunnilleen, se oli niin kova juttu, siis etukäteen säästäminen, sitten sen hetken odottaminen, että milloin sitä voi yrittää, sitä asuntoa ostaa, lainan järjestäminen, kaikki tällaiset, niin se oli äärimmäisen stressaava tapahtuma ollut siihen asti. Ja sitten kun se yhtäkkiä muuttui sillä lailla, että ei tarvittu mitään vekseleitä tai takaajia tai niin poispäin tämmöistä, eikä juuri etukäteen säästämistäkään, niin kyllä se oli semmoinen. Se oli vähän samanlainen kuin tässä kulutusjuhlassakin ja samoin aikoin tapahtuva juttu, että totta kai nyt pitää tähän käydä käsiksi. Ja esimerkiksi meidän toimituksessa sitten samaan aikaan Helsingin suomalainen säästöpankki teki meille hirmu edullisen tarjouksen siitä, että hankittiin mikrotietokoneet kotiin. Kyllä meitä useita kymmeniä oli sitten, jotka hankittiin sillä Hessun pankin lainalla, joka olisi just sillä hetkellä tosi edullinen, niin ostettiin kimpassa sitten mikrotietokoneet. Ja sillä oli tietysti oma vaikutuksensa niin kuin meidän työhön ja niin poispäin, vaikka ei niillä ole pystynyt tietystikään minnekään ulkomaailmaan olemaan yhteydessä. Että se oli niin kuin kotikirjoituskone, parempi kirjoituskone. Että oli tarjontaa, siis ihan tavallisille ihmisille niin oli tarjontaa niin kuin joka puolelta. Tartu tähän ja tuu mukaan, ottaa rahaa ja hankkimaan jotakin. Miten Tiina, sä opiskelit Vaasassa, osuiko kulutusjuhla ja taittaa lainaotto, niin tarjottiinko opintolainan lisäksi opiskelijoille lainaa? Joo, kyllä mä kuulin esimerkiksi, että ylempikurssilaiset olivat saaneet Dinersin ilman mitään tuloja, eli luo hyvin niin kuin korkean statuksen amerikkalaisen luottokortin. Kyllä. Mutta toi mikä mun mielestä niin kuin siinä 80-luvussa oli just, että pääomamarkkinat vapautettiin, lainanottomahdollisuudet niin kuin räjähti, niin sitten ei ehkä ollut kuitenkaan niin kuin
sä oot tässä asiantuntijana, ei ollut sellaisia makrovakausvälineitä kehitetty siihen, niin kuin, siihen ympäristöön, kun yhtä äkkiä niin kuin, ihmiset pystyy, ihan kotitaloudet pystyy ostamaan asuntoja ilman, että täytyy olla hyvät suhteet pankinjohtajaan ja näin edelleen, niin kuin juuri niin kuin Unto kuvasi, niin se oli varmaan yksi sellainen opetus siinä, että ja sitten muutenkin siinä oli niin monta murrosta tavallaan siinä 80-luvulla, jos palataan vielä vaikka tähän kauppaan Neuvostoliiton kanssa, siinä 80-luvun puolivälissä Suomen vienti Neuvostoliittoon, niin se osuus niin kuin koko viennistä oli suurimmillaan. Ja se oli todella korkea, että se oli yli neljännes, joku 26-27% viennistä siinä 80-luvun puolivälissä suuntautui Neuvostoliittoon. Ja sitten se siinä vuosikymmenen lopulla lähti niin kuin laskuun ja tietenkin sitten kun Neuvostoliitto romahti joistuvun alussa, niin sitten se vielä laski lisää, mutta et se oli ollut semmoinen niin kuin voitelija taloudessa, kun se perustui tähän bilateraalikauppaan ja aina kun öljyn hinta nousi tai dollarin arvo nousi, niin Suomen vienti Neuvostoliittoon veti todella, todella hyvin ja se voiteli talouden rattautta. Ja se oli tämmöinen automatiikka ja sitten siinä se totta kai vaikutukset ulottu työmarkkinoille, jotka toimi hyvin keskitetysti, tehtiin keskitettyjä ratkaisuja ja oli tämmöinen hyvin solidaarinen politiikka. Kaikki nämä ja sitten tämä pääomamarkkinoiden vapautuminen, joka vauhditti tietenkin myös talouskasvua, niin kyllä se johti tämmöiseen niin kuin aikamoiseen ylikuumentumiseen, josta seurauksena oli inflaatio ja talouden kilpailukyvyn heikentyminen. Varmaan just tämä, että siinä oli tätä murrosta ja oltiin uudessa tilanteessa, että sekä lainaottajat oli uudessa tilanteessa, koska ei silloin puhuttu talousosaamisesta tai talouslukutaidosta tai siitä, että omaa taloutta pitää hallita. Että järjestelmä oli suojannut siihen Kyllä. asti, että kun se piti hattukourassa se laina hakea pankinjohtajalta ja pankinjohtaja sitten katsoi, että myönnetäänkö vai ei. Ja toisaalta myös se järjestelmä suojeli myös pankinjohtajia, että kun niillä oli aika vähän mahdollisuuksia sitten mokailla siinä luotoannossaan, mutta sitten kun se vapautui, niin silloinhan myös pankinjohtajat joutuu uuteen tilanteeseen myöntäessään niitä lainoja. Sitten kun oli tämä mainosbuumi päällä ja varmasti tulostavoitteet sitten sen mukaiset, että niitä lainoja piti. Ja silloin varmaan alettiin puhua tästä lainojen myymisestä. Niin se uusi elementti oli varmaan se, että 80-luvulla syntyi pankkikilpailu, kun nämä markkinat vapautettiin. Ennen sitä niin kuin eihän ollut mitään tarvetta kilpailla näiden pankkien, että se oli niin kuin säädeltyä, minkälaista talletuskorkoa maksat millä hinnalla lainoja myönnetään. Sitten vapautui ja tuli pankkikilpailu. Et jos velasta puhutaan, niin jos katsotaan nyt tämän hetken näitä kotitalouksien velkaantumisasteita, niin nehän on ihan eri tasoilla Kyllä. kuin mitä ne oli silloin 80-luvulla. Myös se, että vaikka se ostettiin asuntoja, mutta että tämä kokonaisuus, tämä makrotasolla tämä koko kotitalouksien velkaantuminen, sehän on jatkanut nousua ja tietysti nämä matalat korot ja myös sitten tietysti pitkät lainaajat ja muut. Silloinhan pankkilaina piti asuntolaina maksaa takaisin, 12 vuotta oli aika pitkä aika, jos lainaa. 10 vuotta oli keskimääräinen joo, asuntolainan takaisinmaksu. Joo. Mutta oikeastaan tästä 80-luvun perinnöstä vielä sen verran, että yksi perintö tässä oli se, että Suomessa tosiaan elintaso nousi, niin kuin Tiina äsken totesi, ja saavutettiin Ruotsia. Monet muut sellaiset maat, jotka aikaisemmin pidettiin niin kuin rikkaina ja me oltiin sit köyhiä. Ja myös sitten varmaan tämä Nokian maailmanmaine sitten osaltaan pönkitti sitä meidän oman arvon tuntoa tai itsetuntoa. Mutta miten sä Minna näkisit, että pääsikö Suomi ja suomalaiset silloin 80-luvulla eroon tästä niin sanotusta alemmuuskompleksistaan suhteessa vaikka länsinaapuriin tai muihin maihin, vai tapahtuiko se vasta myöhemmin, ja onko sulla omakohtaisia kokemuksia ja muistoja siitä 80-luvusta, että jolloin ajattelit niin, että me ollaan yhtä hyviä tai jopa vähän parempia kuin muut? Varmaan se riippuu ihan hirveän paljon henkilökohtaisista kokemuksista, mutta 80-luvullahan Suomi todella alkaa saavuttaa Ruotsin elintasoa, mikä on se niin kuin keskeinen, mihin oli helppo verrata, koska niin monella oli sukulaisia Ruotsissa ja Ruotsiin muutenkin oli helppo lähteä.
Mä itse muistan, että 70-luvun alkupuolella olen ollut siis Ruotsissa kylässä, ja siellä oli esimerkiksi GB:n jäätelöä semmoisissa valtavissa litran muovilaareissa myynnissä. En ollut Suomessa nähnyt jäätelöä, esiintyi meillä kotona puolen litran pahvipakkauksissa. Ja niin kuin tällaiset asiat alkoi muuttua, kun tultiin 80-luvun loppupuolelle. Ja sitten meillä oli niitä nuoria aikuisia, etupäässä nuoria aikuisia, jotka jo tottuneesti sukkuloi Milanossa ja New Yorkissa ja niin kuin, ja Singaporeenkin lähdettiin, kun esimerkiksi pankeilla alkoi olla siellä toimintaa ja näin. Et oli sellainen niin kuin aika pieni, mutta kuitenkin vaikutusvaltainen ryhmä, joka oli sillä tavalla kosmopoliittinen kuin nyt maailmalla oltiin. Miten sä Unto muistat, onko tämä, paraniks meidän alemmuuskompleksi vasta, kun pantiin NATO-hakemus sisään ja vedetään nyt ruotsalaisia mukaan, vai se on mulla ainakin, mä oon saanut siitä vähän kiksejä, mutta ja onko muuttunut? Kyllähän 80-lukuun kuuluu myös tämä Pohjola-Japani-ajattelu, joka tulee tässä kirjassa esille. Eli sitten, kun Suomen talous oli lähtenyt tosiaan hyvään kasvuun, ja kasvu jatkuu ja jatkuu, eikä tullut varsinaisesti semmoisia niin kuin siitä vanhemmilta ajoilta ominaisia takaiskuja. Ja itse asiassa 80-luvun loppupuolella esimerkiksi täällä pääkaupunkiseudulla oli hyvin pitkälle samanlainen tilanne kuin nyt, eli käytännössä täystyöllisyys. Toki työttömiä oli, mutta työpaikkoja oli paljon enemmän tarjolla. Ja kaikkea tämmöistä, niin kyllähän se Pohjola-Japanin ajattelu sitten tunki vähän joka paikkaan, ja sitä sitten ehkä toi Nokia ruokki Kari Kairmon persoona, televisiomainoksissa haki Nokialle uusia osakkeenomistajia, ikkunat auki Eurooppaan ja tulkaa Euroopan omistajiksi ja niin poispäin. Kaikkea tämmöistä, mutta kyllähän se kuitenkin aika vähäistä se kansainvälistyminen vielä silloin oli ollut. Itse asiassa 80-luvun loppupuolellahan Suomessa oli tasa yksi oikeasti kansainvälinen yritys, eikä se ollut Nokia, vaan se oli Kone. Mutta Kone on aina pitänyt, niin kuin nykyisinkin pitää, huomattavasti matalampaa profiilia, että se sitten niin kuin havaittu. Mutta että se oli jo silloin sadassa maassa toimipisteitä ja tehtaita ympäri maailmaa. Mitäs Tiina, sä seurasit ja seuraat muiden maiden taloutta ja siitä tehtävää analyysiä, niin miten sä näet tämän Suomen Japani tai Pohjola-Japanin ajattelun, että oliko sille pohjaa ja oliko tosiaan näin, että aika kevyellä se itsetunto silloin parani, ja jos parani 80-luvun lopulla, niin kyllä se 90-luvun lama sitten varmasti veti vähän mattoa jalkojen alta. Kyllä se siinä mielessä mun mielestä Suomi oli niin kuin Japani 70-luvulla, että talouskasvu oli tosi vahvaa talouden rakenne monipuolistui, palvelusektori, sen rooli taloudessa voimistui ja elintason nousu oli sillä tavalla huima, että kyllä se sillä tavalla musta oli niin kuin huima vuosikymmen. Mutta sitten voisi myös ajatella, että Suomella oli ikään kuin mahdollista vielä 80-luvulla hiihtää niin sanotusti aukastua latua, omaksua parempia toimintamalleja ja sitä kautta parantaa tuottavuutta. Ja ehkä sitten, jos ajatellaan sitten näitä seuraavia vuosikymmeniä, niin se kävi siltä osin sitten vaikeammaksi. Et Suomi saavutti sen elintason, jossa me ikään kuin toimitaan sillä rintamalla, jossa meillä on se, niin kuin se paras teknologia maailmalta käytössä ja parhaat liiketoimintamallit. Et meistä tuli niin kuin tällainen läntinen talous. Niin. Minna, ole hyvä. Aika paljon hän oli niin kuin sellaista puhetta ehkä juuri tätä, että pitää niin kuin katsoa mallia ulkomailta, että täällä Suomessa me ollaan vielä vähän tämmöisiä metsäläisiä, ja tällä Finlandia-hymnillä ja jollakin juoksijoilla niin ei niin kuin kansainvälisessä kilpailussa pärjätä. Että haluttiin nostaa, siis tavallaan nostettiin niitä ulkomaita ja hiukan ehkä halveksittiin sitten sitä osaamista, mitä Suomessa sitten kuitenkin jo aika paljon oli.
Untolevin. Vielä yhteen vähän tästä poikkeavaan teemaan ihmisiin. 80-luku oli ilman muuta viimeinen vuosikymmenen, jolloin tavallaan Suomen politiikan ja koko Suomen huipulla oli tasavallan presidentti. Hän oli selvästi muita ylempänä, sitten tuli pitkä tyhjä ja sitten tuli muut. Eli Koivisto, joka tuli siis 82 vuoden alussa tasavallan presidentiksi, niin hän vielä onnistui niin kuin venyttämään tätä presidenttikeskeistä järjestelmää, vaikka hän sitä aktiivisesti itse asiassa pyrki jo purkamaan ihan myöskin lainsäädäntötoimin, niin hän oli kuitenkin päätään pitempi koko sen 12-vuotisen presidenttikautensa, josta valtaosa oli just 80-lukua. Ja kyllä se sitten, jos niin kuin yksilötason juttuihin jatkaa, niin kyllä se 81-82 Kekkosen pitkän, siis 26 vuoden mittaisen valtakauden jälkeen tämä muutos. Mä olin silloin 27-vuotias itse, kun presidentti vaihtui, ja mulla ei ole mitään muistikuvaa, ei voinut olla mitään muistikuvaa kenestäkään muusta presidentistä kuin Urho Kekkosesta. Niin kyllä se oli dramaattinen vaihe. Eli joka myös muuta. Politiikassa tapahtui sitten just ihan valta, tällainen kuin ykköstason politiikassa Suomessa tapahtui. Joo, ja se nimenomaan, se oli se iso muutos ja ne muutokset, mitä sitten pitkin vuosikymmentä tuli, niin ne oli sitten tavallaan seurauksia tästä, koska presidentin näppien kautta kaikki kulki siihen aikaan. Miten sitten se, että sä otit tuossa jo esille sen, että rinnastit Tšernobylin ydinvoimalaonnettomuuden Ukrainan sotaan, että niissä on tietty yhteys, vaikka ne on erilaisia tapahtumia, mutta siinä näkyy tietty yhteys. Mutta onko muita semmoisia asioita, jotka yhdistää 80-lukua ja nyt 2020-lukua? Onko mistään asiasta tullut semmoista déjà vu-ilmiöä, että tämähän oli jo silloin, että tämähän tapahtui jo 80-luvulla? Osaatteko? Tuleeko mitään mieleen? No ehkä tässä, jos nyt tämä korona-aika pitää laskea niin ihan omakseen, niin kyllä se ehkä just tämä ajatus siitä, että kyllä on mahdollista, niin kyllä se on ehkä ominaista ollut tälle ajalle ja nimenomaan ennen vuoden 20 alkua, että kyllä siitä näki, että niin kun se 80-luvun ehkä paras piirre oli just tämä, että kun oli eletty niin ahtaasti, niin sitten tämä spektri tavallaan laajeni huomattavasti. Niin nyt oli olemassa semmoisia piirteitä, jotka sitten valitettavasti koronan kautta sitten painui alaspäin ja sitten tämän sodan kautta elämä muuttui. Me palattiin vuosikymmeniä taaksepäin, aivan, jos nyt ihan kyynisesti tämän sanoo. Joo, tämä on just se, mitä mä oikeastaan ajattelin, että tämä, niin kuin sanotaanko se silloin puhuttiin Neuvostoliitosta, nyt puhutaan Venäjästä, että se itänaapurin huomioon ottaminen ehkä vähän eri tavalla, mutta nyt kuitenkin huomioon ottaminen on aika paljon keskustelussa ja politiikassa mukana. Mutta Minna, miten sä koet? No itse asiassa vähän samantapaista, mä ajattelin sanoa, että niin kuin aktivismi, että se sellainen usko siihen, että kun vain reippaasti tehdään itse, niin saadaan asioita aikaan, ja myös, että ei välttämättä niin hirveästi odotella, että joku järjestelmä ensin järjestää, vaan että tosiaan tartutaan itse toimeen. Sitten sellainen asia, joka yhdistää meitä 80-lukuun, ja se on ehkä semmoista, niin kuin 80-luvun hedelmää, on usko yksilöön, että se on nimenomaan yksilö, josta lähtee kaikki energia, eikä niinkään ehkä niin kuin joukkovoima. Onko se sen takia, että 80-luku oli varmaan ensimmäinen vuosikymmen, jolloin tosiaan kun alettiin kuluttamaan, että tuli ne mun omat tarpeet, että paitsi että se raha aina piti säästää ja kaikkea piti säästää, niin myös ne eläkeläiset, jotka oli siellä risteilyllä, niin voi olla, että aika lailla ensimmäisiä kertoja pystyi ajattelemaan itseensä ja sitä, että nyt mulla on hauskaa ja mä menen syömään buffeesta näitä katkarapuja.
Niin siis varmaan sellainen niin kuin parantunut perusturvallisuuden tunne yhteiskunnan kaikilla tasoilla. Että valtavan paljonhan käynnistyy siis, no, varsinkin siellä mediapuolella kaikenlaista uutta aktiviteettia. Musiikkiskenessä tapahtui hirveästi, otettiin aloite omiin käsiin. Mä voin nyt soittaa tätä punkkia, vaikka mä en oikeastaan osaa soittaa kitaraa ollenkaan, mutta mä nyt vaan soitan silti. Siis niin kuin sen tyyppinen, että ei tarvinnut ensimmäiseksi ajatella sitä, mistä tulee ruoka suuhun, vaan pysty vapautumaan. Aivan. Onko tämä se perintö, mikä 80-luvulta voisi olla, tämä usko siihen, kuitenkin tässä näinäkin ankeina aikoina usko siihen, usko mahdollisuuksia siihen, että asioita voi tehdä ja muutosta voi saada aikaa ja sellainen. Miten koette? Mikä se perintö olisi 80-luvulta? Kyllä, se on varmaan Berliinin muuri. Se voi murtua. Siihen astihan se oli niin kuin aivan mahdoton ajatus. Että jos siitä hengestä nyt jotain yrittää tämän ankea ajan yli vaikka pakkasessa säilyttää, niin se on hyvä. Kyllä mä ainakin haluan muistaa 80-luvusta niin kuin nimenomaan tämän jutun, se hetken kun mä olen tuolla Ludwigin kadun toimituksessa ja me katsotaan suoraa lähetystä Berliinistä ja ne tulee sieltä läpi siitä muurista. Aivan. Se on ollut sukupolvikokemus. Joo. Ehdottomasti. Hyvä. Me voitaisiin tästä jatkaa vaikka koko ilta. Mutta meillä alkaa aika olla kortilla ja lupasin, että muutamalle kysymykselle on tässä aika ja tilaisuus, niin jos tästä otetaan ensin täältä live-yleisöltä, jotka ovat paikalle saapuneet, niin muutama kysymys, ja jos sitten siellä etäyhteydellä on kysymyksiä, niin otetaan niitäkin. Eli napakoita kysymyksiä, jos ole hyvä, mennään sitten sen toiseen penkkiriviin, ole hyvä. Tuohon Untohämälä se viimeisen kommentti, että ehkä sitten 24.2.2022 on sitten sukupolvikysymys, se on vain 30 vuotta. Eli Venäjän hyökkäys Ukrainaa. Aivan, totta. Kyllä. Se on niin kuin mun sukupolvelle ja seuraavalle sukupolvelle 2000-luvulla syntyneenä niin kuin ehkä sit se, että että miten esimerkiksi 15-vuotiaat viiva 20-vuotiaat, ne tietää vain yhden nimen. Sen nimi on Vladimir Putin, mutta kuka on sen seuraaja, niin en mä tiedä, kuka tästä salissa nyt olisi uskaltaisi veikata, että kuka on sitten seuraaja. Hävittäisi veto heti. Aivan, se on juuri näin. Ja se, että jos tähän niin kuin jatkona se, että kun Anu vie mikrofonin seuraavalle, niin just tämä, että nyt puhutaan sodasta. Mun vanhemmat ja isovanhemmat puhuvat ennen sotaa, mutta se tarkoitti aina ennen vuotta 39 käytännössä. Mutta nyt puhutaan ennen sotaa, niin se on ennen 24. helmikuuta 2022. Eli näin tää muuttuu, mutta olkaa hyvä. Joo, Jouni Vauhkonen. Halusin tehdä yhden huomautuksen tuohon kansalliseen itsetuntokysymykseen suhteessa Ruotsiin, että sehän ei korjautunut lainkaan 80-luvulla, vaan vuonna 1995. Sanon vaan, että the clear in. Hyvä. Sukupolvikokemuksia, kyllä, juuri näin. Olkaa hyvä. Taru Mälkiä. Mä olisin mennyt tämmöisen yksilötason talouden puolelle ja kysynyt, että milloin tapahtui tämä säästämiskulttuurin totaalinen romahdus? Pankeista katosi säästöpossut, lapsia ei enää opeteta säästämään eikä yhteisöjä. Ja mitä hyvää ja mitä huonoa? Ja nyt kuriositeettina sanoisin, että meillä on tällä hetkellä ylivelkaantuneita melkein 500 000. Ja onko tämä hyvä vai huono asia? Pitääkö jälkipolvea opettaa enemmän säästämään vai puhumaan, neuvottelemaan hyvät lainaehdot? Hyvä kysymys. Minnan kirjassahan on näitä kultapossukerhoja ja säästöpossuja. Ja mä muistan itse lapsuudesta, kun piti säästöpossua käydä tyhjentämässä ja merkitä ne killingit, vähät säästöt sitten sinne pankkikirjalle. Se on juuri noin. Mutta oikeastaan se, että tämä, mitä tuossa otin esille lyhyesti, oli tämä talousosaaminen. Eli just se, että on tärkeää se, että ihmiset osaa huolehtia omasta taloudestaan. Ja tähän tietysti liittyy tämä kansallinen talousosaamisen strategia, jota Suomen Pankki yhdessä oikeusministeriön kanssa on ollut laatimassa. Ja ajatus just siitä, että lähdetään parantamaan ihan koululaisista eläkeläisiä. Talousosaaminenhan on sellainen taito, joka pitää, tietysti jos se hankkii nuorena, se on hyvä, mutta,
mutta se, että se on asia myös, joka esimerkiksi silloin, kun ihminen siirtyy eläkkeelle, niin on erittäin tärkeää ymmärtää se, että mitä vaikutuksia silloin talouteen, eli juuri näin. Mutta milloin säästäminen, oliko se silloin kulutusjuhla-aikaa vai milloin se säästäminen sitten meni pois muodista? Kyllä 80-luvulla vielä käytettiin säästöpossua ja pankkikirjaa ihan ahkerasti, sitä ei voi siitä syyttää. Tiinalla on. Mutta on se varmaan ihan just näin, että kun pääomamarkkinat vapautui ja ihmiset sai lainaa asunnon ostamiseen, niin sen säästämisen rooli luonnollisesti vähän kapeni. Et kyllä se varmaan ne juuret siellä on. Sen mä sanoisin, että nyt mun mielestä säästäminen on monipuolistumassa ja säästäminen on in niin sanotusti, jos katsoo esimerkiksi osakesäästämistä Suomessa, niin meillä on paljon erilaisia yhteisöjä nuorille ihmisille, on naisille osakesäästämiseen liittyviä tämmöisiä yhteisöjä. Mun mielestä säästäminen on tullut takaisin. Ja ehkä tässä säästämisessä on myös sitten se, että tämä vastuullinen kuluttaminen ja kestävä kuluttaminen ja myös se, että ostetaan kirpputorilta eikä aina tarvitse ostaa kaikkea ja tämmöinen niin kuin kierrättäminen ja muu, niin minusta ne on kaikki eräänlaisia säästämisen muotoja, niin kuin tämä sijoittaminen ja onhan sitten toisaalta asunnon ostaminenkin, kun sitä lainaa maksaa, niin sehän on vähän sellaista käänteistä säästämistä, että siinä mielessä sekä niin kuin huono asia ole. Otetaanko me täältä yleisöstä vielä yksi kysymys ja sitten jos verkon päässä on kysymyksiä, niin mennään sitten sinne. Olkaa hyvä. Täältä tulee mikrofoni. Ei kun noi, jotka on tuolla langan päässä, niin eivät kuule teidän kysymystä. No niin, sen kuule, että tuosta säästämisestä, niin mitä hyötyä siitä säästämisestä on, kun ei sitten saa korkoja. Ja sitten toinen asia, niin mihin se perustuu osakesäästämiseen, siellähän saa tienaa. Mutta kun sä säästät, niin ei se pankki maksa sulle korkoa. Ja sitten toinen juttu, että kun puhutaan näistä pankkikorteista, niin mihin se perustuu esimerkiksi VR:llä se, että sä et voi käteisellä maksaa kaukojunissa, etkä lähijunissa. Koska eihän perustuslakikaan sano, että sulla pitää olla pankkikortti. Niin mihin se perustuu? Eikö VR tee väärin siinä, kun se ei ota käteistä maksua. Niin. Ja vanhat ihmiset tulee vanhaksi, ei ne enää muista kaikkia salasanoja ja pankkikortin jutu. Niin ja sitten toinen juttu, että kun Reenikin sanoi, että ottakaa pankkikortti. No sitten kun se vanhus menee sinne pankkiautomaatille, niin eihän se muistakaan sitä salasanaa. Ja jos muistaa, niin hän nostaa sieltä tililtä tai katsoo, että onko siellä tilillä katetta. Ja jos ei siellä ole kateetta, niin eihän voi mennä kauppaan. Ja jos hän menee ennen kuin on katsonut kateetta, niin tämän kauppaan, ja sitten se ylittääkin sen summan, mitä siellä tilillä on, niin ne tavarathan jää sinne kauppaan. Se on nolotilanne. Niin on, joo. Koroista varmaan sen verran ei mennä rahapolitiikkaa. Siitä tällä viikolla tehdään Frankfurtin päätöksiä, mutta kyllähän me on nähty se, että korot on tässä jo ollut nousussa, eli siinä mielessä toivossa voi elää, että myös talletukset alkaa korkoa tuottamaan, mutta käteisen saatavuus on tietysti yksi asia, mistä Suomen Pankin rahaviranomaisena on siinä mielessä kantanut huolta ja siitä, että myös finanssivalvonta, että digitaaliset pankkipalvelut, niin sen lisäksi pitäisi olla myös sitten kaikille niin kuin pankkipalvelut käytössä ja käteinen menee siihen, mutta mennään sinne, mitä siellä langan päässä löytyy? Joo, täällä verkossa on kysytty oikeastaan kansainvälistymiseen liittyen ja 80-lukuun, että Ronald Reagan vieraili Suomesta toukokuussa 1988 ensimmäisenä USAn virassa olevana presidenttinä. Kuinka tämä vaikutti ilmapiiriin Suomessa? Haluatko sä Unto kommentoida? Olitko sä varmaan seuraamassa? Joo, kyllä vaan. Olin Finlandia-talolla seuraamassa hänen puhettaan, jonka hän piti siellä. Ja olihan se hyvin erikoinen juttu, koska tavallaan Yhdysvallat oli ollut niin kuin valtavan kaukana. Yhdysvaltain presidentti tietysti oli ollut täysin poikkeusihminen täältä katsottuna. Ja sitten Reagan tuli Suomeen ja sen jutun taustahan oli se, että hän oli matkalla Moskovaan ja piti aikaeroa tasata. Hän oli silloin jo todella huonossa kunnossa ja hän oli 2 vuorokautta sitten Suomessa.
valtaosan siitä ajasta asui tuolla Kalastajatorpan vierastalossa. Ja hän teki sitten, siitä otettiin kaksi siivua niin kuin Suomelle. Toinen oli virallinen vierailu, joka kesti vain 20 minuuttia. Eli hän käväsi presidentti Koiviston luona tuolla presidentin linnassa. Ja sitten tämä puhe, jonka hän piti Finlandia-talolla. Kyllä se oli sellainen säväyttävä juttu. Ja Reagan niin heikossa kunnossa ja hauras kuin hän silloinkin oli, mutta kun hän oli tämä näyttelijän perustaito, kun hän sitten sinne Finlandia-talon lavalle meni, niin hän löysi kyllä itsestään kerta kaikkiaan aivan mestarillisen puhujan. On hyviä näyttelijöitä on presidentteinä ollut ennenkin. Joo, tämä on kieltämättä tullut viime aikoina mieleen, että tämä on yksi yhteys 80-luvulla. Se ei ole mikään huono taito silloin, kun pitää puhutella ihmisiä, ja nimenomaan puhuttelu on se väline, jolla johtaa. Joo. Hyvä. Mutta me alkaa aika loppua ja on jo varmaan loppunutkin, mutta kiitos tästä keskustelusta Minna Sarantolavais, Tiina Helenius ja Unto Hämäläinen. Tämä on ollut mielenkiintoinen aikamatka 1980-luvulle ja sen vuosikymmenen vaikutuksiin tähän nykypäivään. Ja olisi jännä tietää, että millaista keskustelua täällä Rahamuseossa käydään 40 vuoden päästä, kun analysoidaan sitä, että mitä perintöä 2020-luvulta on saatavissa siihen päivään. Mutta sitä odotellessa kiitos yleisölle, kun tulitte paikan päälle, ja kiitos etäyhteydellä tilaisuutta seuranneille. Tilaisuus on päättynyt. Kiitos kaikille. Kiitoksia.